Siellä on vielä joku tulossa. Noin. Joo, tervetuloa kaikille. Ja nyt jo ihan heti niin sanonkin teille sen, että olen pahoillani. Meidän piti olla tänään performanssi ja sitten sitä seuraavalla kerralla piti olla low brow art. Ne jouduin vaihtamaan ne päittäin. Nimittäin minulla on vahingoittunut, minulla on varmaan tipahtanut se performanssitiedosto johonkin ja se oli vaurioitunut. Minä pidän sen sitten ensi kerralla. Eli kaikki mitä on luvattu saadaan, mutta nyt ne on eri järjestyksessä, koska se oli tosiaan, minulla on se ulkoisella kovalevyllä ja se voi olla, että se on tipahtanut johonkin ja se oli vaurioitunut. Minä en saanut auki, että sitten vielä kun tuli muutenkin viime tipassa ja sitten näen, että se ei toimi, niin minä otin tämän. Eli puhutaan tänään tuosta low brow artista ja sitten ensi kerralla siirrytään performanssin pariin. Low brow art, se on, voi sanoa oikeasti, niin ihan semmoista niin uusinta uutta, mitä taiteessa on. Se on aika pitkälle yhdysvaltalainen liike tällä hetkellä ja low brow, niin sehän viittaa niin kulmakarvan alapuolella olevaan. Sillä on toinenkin nimi, sen nimi on pop-surrealismi. Se on tällä hetkellä tosi suosittua ja on ollut jo vähän pidemmän aikaa, mutta voisi sanoa, että nyt se on koko ajan ollut nousussa. Eli olemme koko ajan kiinni siitä, tai siinä tavallaan ajassa, mitä taiteessa tällä hetkellä tapahtuu. Pop-surrealismi kuvaa tosi hyvin sitä, mistä on kyse, eli pop-taide ja sitten surrealismi. Ja pop-taide, vaikka se on alun perin lähtenyt tuolta Englannista, niin Yhdysvalloissahan se Andy Warhol ja muiden kautta niin kuuluisaksi tuli, niin siinä mielessä silloin on ehkä ollut hyvä tällä uudella low brow artilla tai pop-surrealismilla, niin on ollut sitten hyvä kasvupohja valmiiksi jo siellä Yhdysvalloissa. Ja toi on sellainen, sitten se on surrealistista. Te näette jo heti tästä ensimmäisestä kuvasta, tämä on Brad Parker-nimisen taiteilijan tekemä tikikissa, eli tiki viittaa sitten siihen, niihin tikipatsaisiin ja näihin, eli sinne Polynesian puolelle mennään. Se, mikä low brow artissa on ehkä se iso asia on myöskin se, että meillä on tullut, toki sarjakuvatkin myönnetään taiteeksi, osa niistä, ei tietysti kaikki ihan samalla tavalla kuin kaikki mitä maalataan, niin eihän se taidetta ole, että jos joku harrastaa ikonimaalausta, niin ei se nyt välttämättä taidetta ole, mitä hän tekee, hän harrastaa ikonien tekemistä, mutta tavallaan tässä niin se, että sellaiset, jotka on koko ajan niin ammatikseen saattaneet tehdä kuvaa, mutta sitten he on jollain tavoin siellä vähän marginaalissa, että onko tämä nyt sitten kuvaa taidetta vaiko ei, kun sehän on veteen piirretty viiva. Niin tässä low brow artissa juuri kuvittajia, sarjakuvapiirtäjiä, digitaalisia taiteilijoita, tatuoijia, automaalareita, sellaisia, joita on saatettu joskus vähän snopatakin sitten varsinaisesti taiteen puolella, niin sieltä tulee tosi moni näistä low brow artin tekijöistä nykypäivänä. Ja tosiaan niin meillä on tavallaan, kun se alusta vaihtuu, ja sitten se aiheuttaa tietysti taiteessa aina vähän sitä kriisiä, että onko tämä nyt taidetta vai eikö tämä ole taidetta, että voiko tätä laskea taiteeksi, jos se tehdäänkin autoon. Ja me ymmärrämme, että automaalarit pääsääntöisesti heitä ei lasketa taiteilijoiksi. Mutta entä sitten, kun meillä on taiteilijoita, on saattanut tehdä jopa sopimuksen vaikka jonkun Fiatin kanssa tai Vespan kanssa, että minä maalaan teille jonkun erityistyyppisen ainoan kappaleen, joka teillä on ikinä tehty. Ja sitten meillä on automaalareita, jotka tekee muutakin kuin perinteisiä automaalauksia, jossa on vaikka liekkejä. He tekevät jotain paljon vaativampaa ja ehkä semmoista, missä on enemmän ajatusta, niin voisimmeko me silloin sulkea heidät taiteen ulkopuolelle? Tuskinpa.
Mutta koska täällä tulee näitä, joita on pidetty ehkä tavallaan vähän, että no tämä nyt ei ainakaan taiteeseen kuulu, mutta niinhän meillä on sarjakuvat ja elokuvat ja kaikki on aikoinaan ollut semmoista, mitä taiteeksi laskettu. Jats-musiikkikin oli sellaista, mistä pitkään riideltiin, että onko se nyt taidetta vai onko se viihdettä. Niin siitä on tavallaan tullut nimi, jota nämä tekijät itse ei häpeile ollenkaan. Eli he sanookin, että no okei, ollaan sitten ihan sovussa, me olemme korkeakulttuurin alapuolella, eli lowbrow, sen niin kuin kulmakarvojen alapuolella olevaa. Ja toisaalta se on hauskaa, kun ajattelisi, että just jotkut kuvittajat esimerkiksi, niin nehän tekee kuvituksia, jotka lähinnä on kaupallisia. Niin sitten samanaikaisesti, kun taidemaailmallahan on ihan omat markkinansa tässä maailmassa, niin he on ilmoittaneet ihan selkeästi, että he haluavat olla mahdollisimman kaukana taidemaailman markkinoista, että heitä ei oikeastaan voi vähempää kiinnostaa taidemaailman markkinat. He on tavallaan luoneet alakulttuurin siihen virallisen taiteen viereen. Ja yksi syy on ehkä se, että meillä on virallinen taide jollain tavoin, niin siitä on tullut instituution kaltaista. Ja silloin kun meillä on instituution kaltaista, niin sittenhän voi ihan hyvällä kysyä sitäkin, että onko se sitten taidetta lainkaan. Mutta tosissaan Brad Parker on yksi näistä lowbrow artin suurista nimistä tällä hetkellä. Anteeksi, minulla taas vilahtelee noin nopeasti. Mistä tavallaan he ammentaa tai mitä siihen tyylilajien kuuluu? No me voimme varmaan jo ajatella jo siitä, että jos meillä on tatuoijia ja sitten näitä automaalareita ja muita, niin ehkä voimme jo ajatellakin, että se ei ole välttämättä tyylillisestikään nyt ihan sellaista, mitä on ehkä taidegallerioissa tyypillisesti nähty. Ja he tekeekin tahallaan sitä, että se on kitschiä. Eli leikitään sillä tavalla hyvä maku ja huono maku, mutta onhan meillä, voisiko sanoa virallisen taideinstituution sisälläkin, meillä on joku Jeff Koons, joka juuri leikkii huonolla maulla ja hyvällä maulla, ja totta kai taiteen pitää sitäkin kyseenalaistaa. Sen kitsin lisäksi niin voi sanoa, että heillä on aika usein, he tekee niin makaberia. He on sarkastisia, sitä he on ihan ehdottomasti, että semmoinen sarkastinen huumori. Tässä sanoisin, että näkyy kaikki näistä. Kitschiä, makaberia ja sarkastista, sitä tämä ihan varmasti on. Eli näemme, että ottaneet tavallaan ihanan hymyilevät mikkihirihahmot ja sitten valuttamalla ja tekemällä, niin hän tekee niistä jotain ihan muuta. Tässä on taiteilijana Kosta Makarakis-niminen taiteilija. Ja tosiaan semmoista, voi sanoa makaberia, joka jopa vähän niin kuin ällöttävyyteen saakka, mutta sehän onkin se, että eihän taiteen tarvitse olla kaunista ja viehättävää ja tällaista, että kyllä taiteella on ihan täysi oikeus olla myöskin ällöttävää. Ja kun meillä on tämmöisiä piirroshahmoja, joita venytetään, sitten meillä on toi mikkihiiri, joka pissaa siinä, niin sitten meillä on hyvin luonnollisella, lähes valokuvaamaisella tarkkuudella tehty tämä kissa, eli hyvin poikkeavalla tavalla. Tässä me näemme sitä, kun puhuttiin, että pop-taide on vaikuttanut. Pop-taide ottaa inspiraationsa populaarikulttuurista. Mikkihiiri on ihan ehdottomasti sitä, mutta niin on myös kauhuelokuvat. Ja sitten se surrealistinen puoli tulee siitä, että tässähän on semmoisia asioita, mitkä ei edes siinä tavallaan sarjakuva mikkihiirimaailmassa toimi. Meillä leijuu pää siellä ja sitten siellä on juuri toi tavallaan, voisiko sanoa semmoisen niin kuin tavallisen näköinen kissa ja sitten siellä on tuommoiset irralliset kasvot ikään kuin maskilla, joka polttelee siinä. Mutta tämä on hyvä esimerkki siitä, mitä lowbrow art meille tarjoaa. Heillä on totta kai taustavaikutteita, eli tavallaan mistä se on lähtenyt kumpuamaan. Ja Yhdysvalloissahan punk-kulttuuri niin oli hirveän voimakas ja sitten punk-kulttuurin vaikutuksia voi nähdä jo, tai tavallaan ehkä toisinpäin pop-taiteen factory-vaikutuksia voi nähdä jonkun verran punk-kulttuurissakin. Eli tavallaan just se kapina, ja siitähän lowbrow artissa on kyse. Kapinoidaan sitä vastaan, miten on ehkä semmoisen niin kuin heidän mielestään jo laitostuneen taiteen standardit luotu. Sen punk-kulttuurin lisäksi niin ihan ilman muuta, niin tuossa äsken jo näimme niin hirviöitä, kauhuelokuvia, se on se oma genrensä, jota he ihan selkeästi seuraavat. Ja sitten tuommoinen niin kuin goottityyli,
pukeutumistyylistä kaikki tiedämme, voi viitata tosi vahvasti musiikkiinkin, mitä kuulee, mutta totta kai voi olla muutakin. Mutta tämän tyypin, ehkä steampunk kanssa tyylinä, joka on sitä sellaista niin kuin mielikuvituksellista vanhaa tieteestä, niin kuin 1800-luvun ambienssiin tehtyä ja sitten kuitenkin science fictionia. Camille Rose Garcia-niminen lowbrow art-taiteilija, niin hän lähti kuvittamaan lumikkia, eli teki lumikista ihan kokonaan uudenlaisen version. Ja tässä me näemme kaiken tämän kauhun ja hirviön ja koottityylin ja lumikkikaan, niin ei ole nyt ihan ehkä sen näköinen kuin kasvoista, mitä olemme tottuneet näkemään, eli just tämmöiset valtavat ripset, jotka hänelle on laitettu, ja sitten se uhkaava tilanne tulee kuin kauhuelokuvissa ton kirveen kanssa tuolta. Siinä on paljon sadunomaista, mutta sitten me näemme siinä valtavan määrän myöskin pelkoa. Niin kuin tietysti kauhuelokuvissa pitäisi ollakin. No, koko ajan menee liian nopeasti toi, anteeksi. Sitten jos mietitään taustalla, tässä on esimerkiksi, no he on tehneet aika paljon tavallaan uudelleen nähneet esimerkiksi vanhoja satuja, niin tässä on Benjamin Lacomben Liisa Ihmemaassa. Ja tässäkin teoksessa, jos sitten lähtee miettimään, että mitä meillä on taustalla, voisiko sanoa niin kuin vanhasta taiteesta, jota on, niin Hieronymus Boschhan on tehnyt tämän tyyppistä. Eli nyt jos me mietimme sitten taiteen historian kannalta ja sitten sanoisi, että eihän nyt tällaista ja ihmeellisiä hirviöitä ja muita, niin onhan meillä näitä ollut. Hieronymus Bosch on oikein kuuluisakin siitä. Hieronymus Bosch muuten ei itse keksinyt niitä ihmeellisiä hirviöhahmojaan, joita hänellä oli, vaan Hieronymus Bosch tai hänen aikanaan silloin 1400-luvun ihan loppupuolella, niin silloin kiersi. Ihmisillä on ollut semmoinen halu kauhuun ennen jo kauhuelokuvien tai kauhukertomusten tuloa, että kyllähän niitä ihmiskulttuurissa riittää ja semmoisia keskiajan maailman hirviöitä ja muita, niin kyllähän te näette niitä vaikkapa vanhojen kirkkojen kapiteeleissa ja koristeissa. Ja silloin Hieronymus Boschin aikaa tosiaan 1400-luvun loppupuolella, niin silloin kiersi semmoisia ihmeellisiä petojen kuvia, epäsikiöiden kuvia aika paljonkin. Ja hän on saattanut näyttää aikalaisilleen jollain tavoin ehkä samantyyppiseltäkin kuin meille saattaa näyttää nämä. Ja se, että Bosch on sitten tullut niin kuuluisaksi, on se, että kun oli semmoisia kiertäviä kuvia, mitä kansanparissakin liikkui, niin Bosch oli hän, joka siirsi ne sitten tauluihin, ja sen takia ne on hänen kauttaan jäänyt meille, mutta hän ei ole itse keksinyt niitä kaikkia. Ja totta kai Lewis Carroll ja Liisa Ihmemaassa, jota tässäkin esitetään, niin sehän on, kuten tiedämme, niin siellä on aika pelottaviakin hahmoja ja siellä on kummallisia hahmoja. Eli tavallaan se semmoinen hallusinaation omainen maailma, niin sehän näissä näkyy, jota voidaan sitten sanoa, että sehän on sama just mitä surrealisteilla on ne sitten Magrittea, Dalia tai Massonia tai Max Ernstia. Max Ernstillähän on niitä tosi oudonnäköisiä lintuhahmoja silloin surrealismin aikana. Eli kyllä siellä tavallaan ne sellaiset asiat, mitkä ihmisten unissakin saattaa nähdä, jotka ovat ihmisen alitajunnassa, niin ne tehdään kuvalliseksi. Ja silloin tietysti, kun siinä on se surrealismitaustakin, niin sen ei tarvitse noudattaa logiikkaa. Että meillä voi tapahtua, että on just se semmoisen ihan oikein elävän kissan näköinen, ja sitten ne kaikki muut on sellaista, mitä ei missään tapauksessa voisi olla olemassakaan. Ja sitten tämmöinen juuri, että näitä sieniä esimerkiksi, niin niitä henkilöllistetään ja sitten sinne tuodaan eri kulttuureista näitä kiinalaisia lamppuja esimerkiksi ja sitten näette, niin siellä on lentäviä elefantteja, eli kaikkea sellaista, mitä ei voi olla. Et siinä mielessä ehdottomasti se surrealismi on sellainen. Mutta sitten kun se ottaa juuri tavallaan tämmöisen sarjakuvamaisenkin keinon puhua, niin kyllä se on oikeutettua se nimitys tavallaan siitä popkulttuuristakin. Sitten se vaikutus, johon tuossa viittasin jo aikaisemmin, eli steampunk, eli höyrypunkki tai höyrypunk-liike.
sehän on lähtenyt kirjallisuuden puolesta, eli se on ollut tieteiskirjallisuuden yksi alalaji. Ja se on mielenkiintoinen sen takia, niin kuin sanoin, että aika usein he etsii semmoista niin 1800-luvun ja ehkä semmoisen juuri alkavan teollisuuden tekemistä. Minä olen viime aikoina nähnyt muutamia sarjoja televisiossa, Netflixissä on ollut, Freudista oli ja mitäs niitä muita oli, jos on käytetty sitä samaa ambienssia, tämän tyyppistä. Eli se on tavallaan jotain vaihtoehtoista historiaa, koska siellä on sellaisia asioita, mitkä on liian moderneja siihen, vaikka käytettäisiin silintereitä ja 1800-luvun asuja tai tällaisia. Ja sitten se Steam tulee juuri siitä, että he on valtavan ihastuneet höyrykoneisiin. Höyryhän on aika semmoinen mystinen materiaali, kun se peittää kaiken jotenkin taakseen ja sitten sen höyryn lävitse voi yrittää kurkistella jotain. Se voi olla tulevaisuudessakin, mutta siitä huolimatta, että vaikka se suunnattaisi tavallaan se katse tulevaisuuteen, niin se malli otetaan juuri niin kuin puvuissa ja kaikesta semmoisesta vanhanaikaisesta. Ja semmoiset höyrykoneteknologiat on se, mistä se lähtee. Tuossa meillä on, toi on ihan toimiva tietokone, joka on tehty, mutta toi on nyt tehty semmoiseen steampunk-henkeen. Eli kuten näemme, niin siihen tuodaan jotain vanhahtavaa. Se on nykyaikainen, koska se on tietokone, mutta siihen on haluttu tuoda se, että se näyttäisi joltain muulta, joltain, mikä liittyisi 1800-luvun. Ja hirveän voimakkaasti toi koko tavallaan tyylisuunnan alku, niin se on ollut Isossa Britanniassa ja sen takia se semmoinen niin kuin viktoriaanisen Englannin viehätys näkyy siellä voimakkaasti. Ja se on niin kuin vaihtoehtotodellisuus, mikä voisi olla. Ja voisi sanoa, että tuossa steampunkissa niin se varhainen tausta, joka siellä on, niin on näitä 1800-luvun romantiikan ajan kirjailijoita ja sitten varhaista tieteiskirjallisuutta. Mary Shelleyn Frankenstein on ehdottomasti juuri tähän tavallaan kuuluvaa, eli siellähän Frankensteini onnistutaan tekemään ihan kokonaan uudenlainen olento. Jules Verne ilman muuta ranskalaisista, hänellähän on mitä ihmeellisempiä kojeita ja muita, millä voidaan mennä meren syvyyksiin tai kiertää koko maapallo. H.G. Wells ja sitten Mark Twain, he on kaikki tavallaan semmoisia taustahahmoja, voisiko sanoa esi-isiä tälle liikkeelle. Mutta nimensä se on saanut vasta 1980-luvulla, että he on taustavaikuttajia esi-isiä, mutta se lähtee kehittyä 80-luvulta alkaen. Ja se oli semmoinen herra kuin K.V. Jeter, joka antoi tuon nimen sille, että steampunk, eli höyrykoneita ja sitten kuitenkin jotain tämmöistä skifityyppistä. Se lähtee sitten kehittymään, irtautumaan oikeastaan pelkästään semmoisista esineistä tai kirjallisuudesta, sitten tulee ihan alakulttuuri. Eli meillä on ihmisiä, jotka esimerkiksi pukeutuvat siihen tyyliin. Olette varmasti joskus heihin kadulla törmänneetkin. Ja siinä on haluttu tavallaan samaa, kun meillä on olemassa semmoinen kuin kyberpunkkitermi. Ja kybernetiikka, niin siitä on tehty tätä kyberpunkkia, joka on hirveän semmoinen niin kuin pessimistinen tieteiskirjallisuus, että nyt me tehdään se tekoäly ja se robotti ja sitten me kuollaan kaikki suunnilleen näin, että se on hirveän pessimististä, joka on ollut, että kybernetiikan tämmöisessä kyberpunk-termissä, niin siinä on semmoisia niin kuin dystopioita maailman lopusta ja tällaisesta ne tulevaisuuden näköt, ja niihin liittyy aina se informaatiotekniikka. Niin tämä steampunk on siinä mielessä erilaista, että se lähtee sitten sinne niin kuin ei tähän kybernettiin ja siihen liittyvään, vaan se palaa sinne teollisuuden alkuun ja luo sinne sitä omaa maailmaansa. Ja se on tosiaan myöskin pukeutumistyyli, semmoinen viktoriaanisen muodin jäljittely näkee, mutta toisaalta sitten se aina yhdistetään nykyaikaa. Ja tosi semmoinen olennainen osa tämmöisessä alatyylissä, jos sillä tavoin pukeutuu, niin on tämmöisiä lentäjälaseja ja taskukelloja ja silinterihattuja, tämän tyyppisiä. Ja tuossa vähän näkyy tuossa kuvassakin meillä just sitä henkiä. Tässä on kirjailija, kirjoittaa steampunk-kirjoja, Geoffrey D. Fawkes's Asu, ja hän esimerkiksi on tehnyt
tehnyt juuri tämmöinen, että sitten hänellä on tämmöinen niin kuin mekaaninen käsivarsi, mutta sehän ei ole hänen käteensä, vaan se on semmoinen laite, joka laitetaan, niin kuin se peittää hänen. Se on itse asiassa mekaaninen veistos, niin me voisimme sen määritellä, ja sitten se peittää tuon hänen käteensä. Ja sitten muutenkin näemme sitä tuon lisäksi, mikä tuohon tyyliin kuuluu, niin sitten te näette, nuo vaatteet on jostain vanhalta ajalta. Mutta tässä on niitä taustoja, mitä meillä on, niin katsotaan sitä, mitä tällä hetkellä nämä lowbrow artin taiteilijat tekevät. Joel Colemanin, hän teki semmoisen kirjan kuin Helvetillinen taide vuonna 1992, niin hän teki kirjan kannen. Ja tämä on oikeastaan semmoinen kulttiteos tuossa lowbrow artissa. Siellä päästiin hyvin sisälle juuri siihen, mitä tämä lowbrow art tavallaan kaikkinaisuudessaan, niin mitä se etsii. Ja kyllä tämä kirjan kansi oikeastaan niin antaa meille vähän vihiä siitä. Voisi sanoa, että just tämmöiset aika makeen näköiset kakkupöytäkuviaiset, taikka sitten tämän tyyppiset onnettomuuden kuvaukset tai sitten tämmöiset sarjakuvamaiset kuvaukset tai hirviöt vuorostaan tai jotenkin poikkeavan näköiset ihmiset, niin ne on sitä samaa aihepiiriä, mutta toisella tavoin toteutettuna tällä kertaa kuin mitä meillä on pop-taiteessakin aikoinaan ollut. Sitten jos katsotaan, että voidaan ihan lähteä puhumaan juuri tästä liikkeestä, joka edelleen on vahva. Tämähän nyt voi sanoa, että on jo 50 vuotta ollut elossa, mutta tuntuu vaan voimistuvan. Tämä lähtee underground-kulttuurina, eli ei ole mikään virallinen kulttuuri, vaan juuri se maan alla oleva liikehdintä. Ihan sama kuin me katsottiin sitä viimeksi graffitejakin. Heillä on ihan sama, että eihän se mitään hyväksyttyä ja virallista ole alun perin ollut, vaan se on ollut maanalaista, ja sitten me näimme, että he töhrivät, ja sitten heitä yritettiin saada kiinni, ja sitten tavallaan syntyy se alakulttuuri, missä he kilpaili keskenään niiden grafittien tekemisestä, ja sitten nykypäivänähän se on hyväksytty. Ja voisi sanoa, että kyllä tässäkin on käynyt ihan samalla tavoin, että on lähtenyt hyvin voimakkaana underground-kulttuurina, maanalaisena kulttuurina, ja sitten nykypäivänä, niin vaikka kuinka yrittää vältellä sitä, että me ei haluta liittyä taidekauppaan mihinkään, niin kyllä taidekauppiaat ja ostajatkin on heistä kiinnostuneita sitten nykypäivänä. Siellä semmoinen iso asia heillä siellä Kaliforniassa on ollut tämmöinen Juxtapoz-lehti. Sen toimittaja on Robert Williams. Ja se oli juuri sitä, että meillähän on paljon taidelehtiä, semmoisia niin tavallaan virallisia taidelehtiä, jotka puhuu sitten uudelleen, analysoi impressionismia ja mitä ikinä tekevätkään. Niin he halusivat lehden, joka puhuu nimenomaan siitä, mitä kuvittajat tai tatuointitaiteilijat tai nämä tekevät tällä hetkellä. Ja tuossa meillä, no näettekin Robert Williamsin nimi tuolla lukee, hän on sen päätoimittajana ollut, mutta me näemme jo tuosta kannesta, että se on jotain uudenlaista ja erilaista. Meillähän on ihan selkeästi tämmöinen niin kuin viidakkotunnelma, mahtaisiko hän tulla tänne pelastamaan tätä neitoa, jolla on ruusu kädessään, mutta sitten tuommoinen hirviömäinen krokotiili on ottanut hänet suuhunsa ja hänellä on itse asiassa niin pellen kasvot. Mutta sitten myöskin tämän tapaus, tuossahan näkyy selkeä manga-kulttuuri, japanilaisen manga-kulttuurivaikutus tuossa oikeanpuolimmaisessa kuvassa. Ja se on tosiaan ollut semmoisena niin kuin vastaliikkeenä tuo lowbrow sen takia, että highbrow on korkeakulttuuriin viittaava ja älykköön. Eli se viittaa just siihen niin sanottuun viralliseen taidekulttuuriin, niin lowbrow halusikin olla se vastakohta. Sen takia hän alkoi tekemään sitä omaa lehteäänkään. Ja he tavallaan, kun voisi sanoa, että heidän tekemistä automaalareita ja muita oli tietysti aina snopattu näiden niin sanottujen virallisten taiteilijoiden puolelta, niin he tavallaan sitten lähtivät siitä, että no me ei kyllä kans piirreta teistä ollenkaan, että me ei tarvita sen niin sanotun korkean taideyleisön hyväksyntää millään tavoin. Meillä on tämä oma kulttuuri ja me etsimme hyväksyntää tässä omassa underground-maailmassamme.
Tässä meillä on Robert Williamsilta, tältä samaiselta lehden päätoimittajalta pari teosta. Nämä on usein juuri tämmöisiä, että näissä on, niin kuin me puhuimme, ne on hyvin satiirisia. Tuossa me näemme, miten tässä on niin kuin hampurilaisen päälle on laitettu tämmöinen kiiltokuvamaisen pin-up-tyylinen nainen. Ja sitten meillä on toi mies, joka on valmis syömään hänet, ja hänellä silmätkin putoavat päästään. Toi on pilakuva ihan selkeästi, mutta sitten tavallaan voisi sanoa, että siinä taas naista esineellistetään, mutta itse asiassa siinähän tehdään toi mies täysin naurettavaksi. Tavallaan miten hän ei hallitse yhtään niitä omia tunteita ja muita. Ja sitten jos te katselette, niin tosiaan häneltä hiki ja kuolla ja kaikki mahdollinen valuu ja purskahtelee. Ja kyllä tuossa semmoista selkeitä kärkeä on samalla tavoin kuin Andy Warholillakin on taiteessa ollut, niin on myöskin mainosmaailman kuvia kohtaan. Sitten toisenlainen kuva, jossa niitä onnettomuuksia he kuvaa myös tosi paljon. Tässä näette sen saman, siellä on nämä tämmöiset ralliautot, mutta vanhanaikaiset ralliautot, eli tullaan nyt vähän siihen steampunk-kulttuuriin, niin ne on ajaneet kolarin ja sitten näemme on se valtava vauhti, joka siihen on ikään kuin otettu sillä tavalla, että siellä liekitkin lyövät. Ja sitten siellä käytetään näitä sellaisia, mitä tatuoinneissa käytetään paljon, jotain pelikorttien symboliikkaa ja tämän tyyppisiä elementtejä. Ja tosiaan pop-taiteen surrealismi, se on se toinen, tai pop-surrealismi. Kilpa-autot, ei ralliautot. Kiitoksia, Harri. Oikeasti on niin kauan asunut Suomesta pois, minä en tunne edes eroa kilpa- ja ralliautolla, mutta kiitos kun sanoit siitä. Tuossa surrealismissahan meillä pohjana on unet ja alitajunta. Ja pop-taide sinänsä sehän lähti siitä, että pop on jotain sellaista, mikä on maallista ja pinnallista. Ja sitten surrealismi on jotain, mikä on siellä taustalla. Jos me ajattelen, totta kai pop-taiteessakin oli niitä ihan vakavasti otettavia ajatuksia siitä esimerkiksi, miten markkinavoimat huiputtavat meitä, ja kyllä siellä kritiikkiäkin on. Mutta kaiken kaikkiaan se ulkoasu on maallista ja pinnallista. Ja sitten surrealismissa tosissaan niitä unia ja alitajuntaa. Ja siinä mielessä niin, tässä lowbrow artissa niin semmoinen satiirinen yhteenliittymähän tapahtuu ihan selkeästi. Eli jotain, mikä on jossain ihmisen alitajunnan tasolla, ja sitten se, mikä täyttää meidän silmät sillä informaatiolla ihan koko ajan joka puolella, niin ne sitten saatetaan yhteen. Eli kaksi, voisiko sanoa, ihan eri tasolla kulkevaa asiaa. Ja kun he käyttävät näitä mielikuvituksellisia fantasiahahmoja, niin niillä voi olla hirveän vahva poliittis-sosiaalis-ironinen sanoma. Mitä me näimme äsken esimerkiksi tuossa kuvassa, missä tämä mies kuolasi tämän hampurilaisen päällä makavan naisen perään. Ja sitten mitä he onnistuu tekemään, niin he onnistuu tavoittaa sellaisen yleisön, joka ei yleensä olisi kauhean kiinnostunut taiteesta. Tai sellaisen yleisen, jolla olisi koulutusta taiteen vastaanottamiseen. Eli he onnistuu puhumaan heille tavallaan heidän kielellään ja silti saamaan ikään kuin semmoisia isompiakin sanomia sinne lävitse. Eli kyllähän tuossa on myöskin sitä, että meillä jollain tavoin niin kuvataiteen vastaanottajien joukko, niin sehän laajenee tämän kautta. Mutta samalla kyllä he voi tehdä niitä viittauksia muihinkin taiteilijoihin. Eli kyllä he on tietoisia itse siitä taidehistoriasta. Ja miksei voi sanoa, että ehkä he onnistuu tavallaan puhumaan taiteen historiasta tämän kautta niillekin, jotka ei ole lähtökohtaisesti olleet lainkaan kiinnostuneita siitä. Heillä on taiteilijoissa ja teoksissa ne on viittauksia Picassoon, kuten tässäkin, tai Van Goghiin, tai muihinkin näihin merkittäviin. Tässä meillä on Freddo Saccaron tekemä teos, ja me näemme, että siinähän on Picasso ja Salvador Dalí. Ja siinä tavallaan voisi sanoa, että kyllähän se opetuksella sitten toimii, että jos ei olisi koskaan taidetta seurannut eikä tietäisi, niin sitten tuolla on toi Espanja
mainosjuliste, joka itse asiassa on Miron tekemä, eli siinä on paljonkin viittauksia vanhoihin niin sanotun korkeakulttuurin taiteilijoihin, ja meille kerrotaan, että he ovat molemmat Espanjasta tuon avulla. Ja Picasson kubistisilla hahmoilla, niin niillähän on siinä tietyssä hänen tekemisen vaiheessa on just tuommoiset kädet, tuommoiset paksut sormet, jotka nehän on siihen laittanut, mutta kuitenkin molemmat on ihan selkeästi tunnistettavissa kasvoiltaan. Ja me näemme, että he kuuluu johonkin vanhaan aikaan, eli se seinä on hajoamassa, joka siellä on, ja sitten me näemme, että siellä on tämmöinen hahmo, joka on tuolla ulkopuolella. Salvador Dalilla on tyypillistä nämä tämmöiset venyvät kellot. Hän käsittelee ja pohtii aikaa tosi paljon teoksissaan. Ja juuri se ajatus siitä, että aika on suhteellinen. Unessahan uni ei noudata semmoisen tavallaan niin kuin valveilla olevan ajan ehtoja tai näin, niin sen hän tuossa kuvaa tosi hyvin. Sitten on Picassolle laitettu käteen tai tuohon hänen viereensä niin on laitettu kännykkä, eli tuotu sitten se nykymaailma siihen mukaan. Ja tämän tyyppisiä viitteitä tosiaan niin heillä on siihen, että kyllä he kuitenkin, vaikka he on sanoneet, että he ei välitä korkeataiteesta eikä se kuulu heihin, niin kyllä he ymmärtää sen, että he on yksi taiteen jatkumosta. Sitten meillä voi olla tällaisia viitteitä. Esimerkiksi niin toi Ray Cesar on sellainen, joka käyttää hyvin paljon vanhojen teosten semmoista niin kuin aiheistoa. Eli ei tee tietenkään kopioita, vaan hän tekee uudelleen lukuja niistä teoksista. Tässä on taustalla ihan selkeästi niin rokoko-ajan tosi suurteos, semmoinen Keinu-niminen, missä rokoko lähtee kanssa miettimään liikettä, ja siinä oli nainen, joka keinuu, ja tässä on 1700-luvun hiukset, tässä on 1700-luvun asu, mutta ei pelkästään, 1700-luvun rokokoon värimaailma tässä on myöskin mukana, ja sitten juuri se, mitä niin 1700-luvun suuressa rokokon romantiikan kaipuussa tehtiin, että tuolla on sellaista, mikä näkyy meille kirkkaampana, sitten meillä on paljon kasveja, sitten meillä on jotain sellaista, mikä on hämärämpään peitetty sinne, ja sitten osa jää arvailun varaan. Ja siinä Keinu-teoksessa, 1700-luvun legendaarisessa teoksessa, niin siinähän käy juuri tällä tavoin, että se nainen keinuu ja sitten häneltä tipahtaa kenkä jalastaan. Niin tässä on tehty se ihan sama. Mutta tässä on nyt tehty, että ei tipahda vaan kenkä, vaan koko nainen tipahtaa siellä, ja tämän teoksen nimi onkin Painovoima. Eli tavallaan ehkä puhuu taiteesta yleensäkin siinä mielessä, että se painovoima vaikuttaa myös taiteessa ja taiteeseen. Eli meillä on sitten niitä taiteessa suuriksi teoksiksi pidettyjä ja instituutioksi tulleita teoksia, mutta jossain vaiheessa nekin tipahtavat, koska maailma muuttuu. Toki se on vähän semmoinen kärjistetty tulkinta, että taide tipahtaa, että kyllähän taide sinne jää ja sitten sitä historiaa voi arvostaa, mutta toisaalta se, että se tipahtaa sille tavoin jalustalta, että emme me voi enää tehdä samalla tavoin kuin on tehty rokokossa, koska silloin se ei enää toimisi. Tässä on se alkuperäinen, että näette kyllä, vaikka toi on vielä tehty horisontaalisesti ja tämä on tehty sitten vertikaalisesti, tämä Fragonardin keinu, te näette se kenkä lentää siellä, sitten just toi sama tunnelma, että meillä on noin kasvit tuossa ympärillä ja sitten se avataan tuonne taaksepäin. Tässä Fragonardin keinussa, niin siinähän pilkataan ihan selkeästi aviomiestä, eli siellä on aviomies, joka oli semmoinen yleinen tapa keinuttaa, eli vedettiin naruista niin, että saatiin keinulle vauhtia. Ja aviomies keinuttaa siellä, kun tämän naisen rakastajatar on tuolla edessä ja kenkäkin lentää. Ja sitten meillä on toi amoriini, joka viittaa juuri rakkauteen, joka näyttää, että ei kerrota kenellekään, että tässä on salaisuus. Aviomies ei saa tietää siitä, että hänen vaimollaan on suhde johonkin toiseen. Eli kyllähän tämäkin tietysti omana aikana on semmoinen ironinen teos ollut. Víctor Castillo, hän on chileläinen taiteilija, hän on tosi
vahvasti nykytaiteessa, ihan nykytaiteen huipulla tällä hetkellä on eteläamerikkalaisia taiteilijoita. Ja hän muutti Chilestä Espanjaan, ja sinne Espanjaan tullessaan niin hän sitten tietysti katseli myöskin Espanjan vanhoja mestareita ja törmäsi Goyaan. Francisco Goyahan kuuroutui. Hän voidaan pitää ehkä semmoisena niin kuin ensimmäisenä modernistina, joka Espanjan taiteessa on ollut. Hän vaikuttaa siis 1700-1800-lukujen vaihteessa. Ja silloin kun hän kuuroutui, niin hän alkoi tehdä semmoisia, hän masentui siitä. Kukapa ei masentuisi. Ja hän alkoi tehdä semmoista mustien teosten sarjaa, hirveän synkkiä aiheiltaan, kuvataan kaiken näköisiä noita sapatteja ja sitä, kuinka ajan Jumala syö lapsia ja tämän tyyppisiä, mutta sitten mustat teokset ihan ehkä silläkin tavoin, niissä on aika voimakkaana se hyvin tumma, musta ja tumma ruskea värimaailma. Sen lisäksi Victor Castillo, niin vanhat sarjakuvat inspiroivat aika paljon. Ja tämän tyyppistä me näemme tässä hänet oman teoksensa edessä. Ja me näemme, että siinä on jotain sellaista niin kuin värimaailmaltaan samaa, mitä Goyan mustissa teoksissa, mutta sitten hän tuo sen sarjakuvamaailman siihen mukaan. Ja tuossahan tulee semmoinen jännä tunne. Siinä on toi avoin suu ja sitten kasvot. Niin sitten hän on tuonut tämmöisen ehkä joku niin kuin mikkihiiri ja akuankkapohjaiset, niin näähän näyttää, kun nopeasti katsoo, näyttää kun olisi ne hänen silmänsä. Eli se raivo on tuossa ihan selkeästi kaikkialla tuossakin teoksessa. Tässä on häneltä tämmöinen Me olemme mestareita -niminen teos. Ihan selkeästi siinä on vaikutteita tästä semmoista niin kuin Disney-tyyppisestä sarjakuvateoksesta. Sitten kun te katselette, niin mitä siellä on, niin siellähän on ihan selkeästi tuommoisia niin kuin suolia, joita he pitävät ja käsissään. Heillä on hirveän iloinen ilme, kun toi naamari on laitettu tuommoiseen hymyyn, mutta sehän on täysin tyhjää sisältä. Ja sitten heillä on tuommoiset makkarat nenänään. Ja tosiaan me olemme mestareita. Siitä tulee ehkä semmoinen kauhutunnelma siitäkin, että kauhukuvien klassikkoihin kuuluu aina ne nuket. Näissä on jotain semmoista nukkemaista ja pikkutyttömäistä ja sitten ne clownit. Eli tosiaan niiden clownien tommoset naamarit ja kasvot, jotka on aina hymyilevän näköisiä. Mutta me ymmärrämme, että jostain muusta tässä on kyse. Ensinnäkin tuolla on toi musta ympyrä heidän ympärillään, itse asiassa vähän samaan tyyliin kuin mitä katsottiin äsken tuossa keinussakin on, että se jollain tavoin ympäröidään. Siellä leijuu risti taivaalla, mutta se risti on tipahtamassa alaspäin. Sillähän on niin kuin väärinpäin, siellä näin päin, vaan se on noin päin tipahtamassa sieltä alas. Ja sitten vielä se, että siinä on tuommoinen niin kuin valuva limainen, sillä tavoin ikään kuin värejä valuisi heidän asuistaan ja heidän päälleen ja sitten noista pilvistä sinne mukaan. Ja se, että kuka on tappanut tuon kaiken, josta nuo suolet ovat meille tulleet, niin kyllähän me jäämme sitä sitten miettimään, että minkälainen verityö siellä tavallaan takana on. Sitten he ilmoittautuvat, että he ovat mestareita. Ja sitten samanaikaisesti tosiaan pelottavuutta ja outouttahan tuo juuri se, että me emme pysty heihin ottamaan katsekontaktia, koska se on vain naamio. Onko siellä sisällä mitään? Ja jos on, niin mitä se on? Ja sitten näimme jälleen kerran hyvin tämmöistä niin kuin tumman puhuvaa, voi sanoa, että siltä Goyalta otettua. Sitten hän juoksuttaa aina just niin, että nuo värejä näkyy tuolla sivuillakin. Teoksen nimi on Totta helvetissä. Ja tässä hän nyt yhdistää monia eri aikakerrostumia. Meillä on tuommoinen samanlainen niin kuin naamioitunut cowboy-tyylinen hahmo, mutta se, millä hän ratsastaa, ei olekaan enää hevonen, vaan se on avaruusraketti. Eli semmoinen niin erilaisia, he oli mestareita, hän on kanssa jonkunnäköinen sankarityyppi, jota hän on tuohon tehnyt, tämmöinen voi olla juuri vanhojen sarjakuvien tyyppinen sankarihahmo, joka siinä meillä ratsastaa, ja sitten koko maailma on käytännössä hänen siellä taustallaan, koska hän on päässyt sinne maailman ulkopuolelle sitä katsomaan.
Sitten Hieronymus Boschin tuossa jo viittasin aiemmin, yhdysvaltalainen taiteilija Alex Gross, hän on syntynyt 1968. Hän tuo meille Hieronymus Boschin ihan varsinaisesti niin nykyaikaan. Eli juuri tämmöisiä tosi kummallisia hahmoja, esimerkiksi mitä hän tekee tuolla te näette, niin on, kun nopeasti näin katsoisi, niin voisi ajatella, että hän on muotokuvamaalari, mutta sitten kun niitä hahmoja rupeaa katsomaan, niin sitten näkee, että ne ei ole sillä tavoin niin todellisia hahmoja meidän maailmastamme, vaan siihen tulee se semmoinen Boschilainen, Hieronymus Boschilainen outouden tunnelma. Hän on hirveän kriittinen meidän niin kuin nykyaikaakin vastaan, eli hän aikamoista kauhukuvaa itse asiassa meidän maailmasta, palveluteollisuus. No me ymmärrämme, että jos teoksen nimi on palveluteollisuus ja kaikki puhuu tuossa noihin tuommoisiin kuulokkeisiin, niin me ymmärrämme, että tämä on just jonkunnäköinen semmoinen, miksi niitä sanotaan, siis puhelinpalvelufirmoja, että soitetaan puhelinpalveluun ja siellä he ovat sitten, huomatkaa, aika näppärästi on tehty sekin, että ei ole Applea, mutta selkeä vihje noissa heidän tableteissaan, mutta se on tehty niin kuin päärynän mallikseksi, joka siellä on. Ja tässä ensimmäinen naisen hahmo, johon ehkä väkisinkin niin meillä toi huomio ensimmäisenä kiinnittyy, niin siinähän se on tavallaan semmoisen tavallisen näköinen, ihmisen näköinen, ehkä vähän, miten sen sanoisi, niin kuin kaukaisuuteen tuijottava. Mutta sitten hänen takanaan jo, kun katsotaan tätä naisen hahmoa, niin hän on jopa luurankomainen. Siihen tulee semmoinen niin kuin pääkallon tunnelma tästä. Hän on täysin väsynyt ja täysin voipunut, noi silmät ja kaikki kuvastaa sitä. Ja samaten nämä sivuhahmot, niin niihin alkaa tulla semmoista kauheuden tunnelma. Kulmakarvat nostetaan tuonne hirmuisen ylös ja niistä tulee irvokkaan näköisiä. Ja sitten on meillä siellä se ihan varsinainen pääkallokin, joka siellä on. Eli tavallaan juuri tämä palveluteollisuus. Sitten meillä on se liikemies, joka taustalla vahtii, että kai he tienaavat minulle tarpeeksi tavaraa, tarpeeksi rahaa. Ja sitten näitä tällaisia, että tehdään näitä päänkuvia, ja niihin laitetaan siivet, tehdään perhosia tai hyönteisiä tai mitä tahansa, niin sehän on juuri sitä, mitä puhuttiin, että hän tavallaan tuo tähän nykyaikaan tuon Hieronymus Boschin maailman. Tähän sitten just nämä irtopäät, jotka tuolla on, jotka voisi olla vaikkapa heidän asiakkaitaankin, jotka heille soittelevat, niin siitä tulee semmoinen kummitusmainen, ihmeellinen, outouttava vaikutelma. Eikä siinä vielä kaikki. Sitten meillä on tämä korppi, joka syö sitä matoa. Korppi on tietysti tosi kuuluisa kauhuelokuvakin ja sen voisi tietysti sieltäkin tonnistaa, mutta juuri tuo, että hän on se sitten, joka sen madon siinä lopulta ottaa, toisen onni on toisen kuolema, niin se tuo vielä enemmän tätä meille. Sitten meillä on sieltä niin kuin tavallaan kaukomaista, että kun hehän voi olla töissä ihan missä tahansa. Sitähän me tiedämme kanssa, että halvemmalla saa puhelinpalvelut muualta kuin vaikka Euroopasta, niin sitä viedään muualle, niin tuonne on tuotu vielä sitä Lähi-idän tunnelmaa tuonne mukaan. Tällä tavoin meidän palveluteollisuutemme toimii ja sitten heidän työolosuhteensa ihan kaikista ilmeistä ja kaikista päätellen niin ovat aivan hirvittäviä. Ja onhan toki näissä hahmoissa vähän semmoisia aasialaisiakin piirteitä, että voi juuri ehkä puhua siitä, tai voisi ajatella, että hän puhuu myöskin siitä, millä tavoin esimerkiksi yhdysvaltalaiset tai länsimaiset käyttävät Aasian tapaa tehdä hyväkseen. Aasialaisessa tavassa varmaan viitataan juuri tuossa siihen tässä yhteydessä, että ei noudateta oikeastaan ihmisoikeuksia, kun töitä teetetään. Tämä itiöt on kanssa häneltä, niin tämä on kerta kaikkiaan riemastuttava. Ja tässä on tosi onnellinen perhe. Hyvin otamme valokuvia toisistamme. Kaikki on tosi hyvin ja me olemme onnellinen perhe. Lapsen kasvot on se menetty. Me olemme kunnollinen perhe. Me emme anna meidän lapsellemme
hänen kasvojaan mihinkään. Kaikki on hienosti. Koirakin nauraa niin, että meinaa kuono revetä. Ja sitten samanaikaisesti, mihin tavallaan tämä heidän onnensa, kun mietitte, mistä me nyt puhutaan 2023 ja mistä puhuttiin 2014, niin onhan tässä, jos vaaditaan taiteelta vaikkapa avantgardistisuutta tai sitä, että se ottaa yhteiskunnallisesti kantaa, niin kyllähän tämä totta vieköön. Tämä on, jos joku, niin on ollut sitä. Eli siellä hirveät saasteet tulee näistä kaikista. Heidän onnensa itse asiassa, niin se pohjaa tämmöiselle. Ja sitten samanaikaisesti tuossahan voisi sanoa, kun kyllähän tuolloin jo niin asiantuntijat puhu siitä, että me vielä saamme tauteja ja kaikkia muita varautukaa. Kukaan ei siihen kuitenkaan niin ei välittänyt siitä, vaikka olisi uskonutkin, ja suurin osa ei edes uskonut, että turhaa siellä höpöttävät tämmöisten tautien tulosta ja muusta. Ja tässähän se on nyt tapahtunut. Ne itiöt ovat tulleet ja ne valtaavat paikkaansa tässä maailmassa, mutta he hymyilevät. Ja sitten se vielä korostuu, että sä oot miehen hymyä, niin hänellä on aivan liian pitkät hampaat. Mutta silläkään ei ole väliä, kun kaiken pitää olla iloista ja onnellista, vaikka maailma hajoaa ympärillä. Totta kai niin ei tämä ole pelkästään siellä Yhdysvalloissa ja Los Angelesissa, mistä puhuttiin, vaan kyllä tavallaan sitten tyylisuuntana tämä on levinnyt muuallekin. Ja esimerkiksi Japanissa me katsottiinkin jo siinä 70-luvun lehdessäkin, joka oli ilmestynyt, niin siinä jo nähtiin siitä, että manga-kulttuuri on myös vaikuttanut. Se on niin vahva sarjakuvakulttuurinen manga-kulttuurit. Naoto Hattori on vuonna 1975 syntynyt japanilainen tekijä. Hän ottaa tosi paljon vaikutteita 1920-luvun surrealismista. Tietysti Japanissa 20-luvulla on ollut surrealismi Japanin taiteessa, mutta hän on hyvin tietoinen eurooppalaisesta taiteesta ja sieltä ottanut näitä. Tekee tämmöisiä unenomaisia kuvia. Hyvin kauniita, ja voisi sanoa, että jollain tasolla vielä niin semmoisia realistisenkin näköisiä, toki kaunisteltuina ja tasoitettuina, mutta sitten niihin tulee se semmoinen niin unenkantamoinen unen todellisuus esimerkiksi tuossa, että nuo siivet on ja sitten hiukset ja ehkä jonkunnäköinen taivas, joka on tuolla taustalla. Sitten Ron English, nimestään huolimatta, niin hän ei ole Euroopasta, hän ei ole Englannista, hän on Yhdysvalloista kotoisin. Hän on syntynyt vuonna 1966. Hän toteuttaa teoksiaan ei pelkästään maalaamalla ja painotöinä, vaan hän sitten tekee myös patsaita. Ja täällä me näemme, täällä on näitä irvokkaita McDonald's tyyppisiä hahmoja, eli ne ottaa sen kantahahmonsa tuossa McDonald'sin Ronald Clownista, ja sitten hän paisuttaa heidät aivan hirvittäviin mittoihin, ja silloin niistä tulee semmoisia niin kuin irvokkaankin näköisiä. Hän on niitä tehnyt aikamoisia sarjoja, ja sitten sen lisäksi niin hänellä on tuommoisista sarjakuvahahmoista niin muokattu, ja tekee sitä semmoista niin kuin omaa kauhutunnelmaa esimerkiksi just sillä tavoin, että ei laitakaan sitä jäniksen päätä ihan sellaisena, vaan tekee 3 silmää ja 3 korvaa ja sitten maalaa niitä oudon värisiksi. Hän käyttää tosi paljon niin kuin animaatioiden ja henkilöitä ja tätä maailmaa. Turtle Ninja nämä hahmot, ja sitten hän yhdistää taidetta, kun puhuttiin, että kyllä he sitten kuitenkin näyttää, että kyllä me taidekin tunnetaan, mutta tämä on vaan tämä meidän maailma, missä ollaan. Ja näissä ninja-kilpikonnissa, jotka sitten oli niin suosittuja yhdessä vaiheessa tämmöisinä sarjakuvahahmoina, niin sitten hän tuo ne siihen taiteen maailmaan, eli Leonardo, niin tietysti se on sitten Mona Lisan näköinen. Mutta nyt me näemme, että kun hän tekee taustaa sinne taakse, niin kyllä siellä on se semmoinen niin kuin että maailma loppuu. Eli tuollakin sitten on nuo ohjukset, eli semmoinen tavallaan voisi sanoa, että joo, onpas hauska ja sammakon vihreä ja sitten sillä on Mona Lisa ja me tunnistamme tuosta asennosta ja kaikesta. Mutta sitten sitä hauskuutta vastaan, niin siellä on myös se ikävämpi sanoma, joka siellä taustalla on. Eli
ihan selkeät maailmanlopun tunnelmat ja ohjukset on juuri lähdössä tuonne taivaalle. Raffaello, niin hän on totta kai ottanut aiheensa Raffaellon maalauksesta, ja silloin hän tekee sen, että hän oikeasti siis kopioi Raffaellon maalausta, seinäfreskoa, jonka Raffaello on tehnyt, ja sitten hän on laittanut ton hahmon, ja sitten hän on toisaalta tehnyt myös taiteilijan maalaamaan tätä naisen hahmoa, joka siinä on. Eli hän voi tehdä niin, että muokkaa enemmän, kuten me näimme tuon Leonardon kohdalla, mutta tässä on sitten tämä Ninja Kilpikonna Raffaello niin, että siinä on maalarikin paletti kädessään. Tämä on kanssa aika hurja. Se semmoinen, voisiko sanoa amerikkalainen hymy, hammashymy, mikä on Eurooppaankin levinnyt, että hampaiden pitäisi aina näkyä, kun hymyilee, niin hän on tehnyt siitä irvistyksen, että nyt meillä on tuo Jaska Jokusen hahmo tuossa, ja toi Jaska Jokusen hymy on niin leveä, että sieltä sitten paljastuukin jo se todellisuus, joka siellä taustalla on. Tullaan taas niihin tavallaan surrealismin semmoisiin useisiin tasoihin, joita on, ja me näemme tosiaan, että on ison irvistyksen, tai siis hymyn takaa, niin sieltä sitten näkyy se luuranko, joka hänellä on, eli semmoinen, että meillä on kaikilla jollain tavoin ehkä luurankoja sitten kaapissamme. Ja ei voi olla kiinnittämättä huomiota siihenkään nyt, kun emojien maailmassa elämme, että toi, mikä hänellä sitten on hiustuppuna, niin sehän on ihan kakkakikareen mallinen. Mark Ryden on tosi iso nimi näissä lowbrow artin piireissä. Hän onnistuu jotenkin ihmeellisellä tavalla tuomaan just sen ilon ja surun ja karnevaalin ja kauneuden ja kauheuden ja kauneuden ja sadun ja politiikan ja kaiken tämmöisen yhteen. Jos tässäkin esimerkiksi katsotaan ensisilmäyksellä, että voi, että onpas melankoolisen näköinen tosi kaunis tyttö. Sitten rupean katsoa tarkemmin, niin hänen toi ihastuttava keveä leninkinsä, joka on, niin se onkin tehty tapetuista eläimistä. Ja hän roikkuu makkarat ja siansorkat ja kaikki kyljet ja kinkut ja kaikki, niin hän on pukeutunut niihin. Valtavan kaunis ympäristö, se puro, voi sanoa sitä 1700-luvun rokoko-tunnelmaa, jota me nähtiin tuossa aikaisemminkin, sitä romanttista tunnelmaa, ihania ruusuja, vaikka kuinka ihanaa kaikki. Ja sitten se loputon suru, joka on hänen katseessaan, ja hän ei oikeastaan katso yhtään mihinkään. Eli tavallaan juuri se kauneus ja sitten kauheus ton puvun kautta, mutta myös se, että voisi ensin ajatella, että onpa tässä värimaailma ja kaikki, niin onpa ihanan iloisen ja kepeän näköinen ja mitä vielä siinä on suru. Niin hänellä on paljon semmoista just niin kuin karnevaalitunnelmaa. Ja karnevaalihan on juuri sitä karnevaale, eli nyt on liha loppu, laskeudutaan paastoon. Se on se viimeinen juhla, missä syödään. Eli sitten karnevaalissa juuri on se, että se surun aika on tulossa ja se surun aika ja paaston aika ja kaikki tämä, niin se on alkamaisillaan, mutta sitten juhlitaan kuin viimeistä päivää. Ja ehkä juuri se semmoinen kritiikki, kun hän puhuu aika paljon juuri politiikastakin, niin jo näissä hänen teoksissaan siihen, että mihin maailma on menossa, että me syömme kuin viimeistä päivää koko ajan ja sitten meidän tämä kaunis maailma, niin semmoinen niin melankolia, kaipuu, nostalgia, sehän näissä hänelle välittyy. Piti itse asiassa näyttää teille toi Memory Lane, elämän iloinen ja toi synkkä puoli. Nyt katson, että joo, tuli se sieltä. Minä jo ajattelin, että ei voi olla todellista, että onko minun tämäkin hävinnyt. Minulla on tipahtanut tämä johonkin. Minä kaivan tämän teille tuosta netistä esiin, eli ihan pieni hetki, olkaa hyvät. Kestää hetken aikaa, minä joudun lopettamaan tämän jaon, mutta haluan ehdottomasti näyttää, koska tämä on hieno tämä Mark Rydenin. Katsotaan, sen haluat kokonaan sitä hävittää. Suokaa anteeksi, kestää ihan pienen hetken. Minä kaivan sen sieltä.
Minun täytyy vaan miettiä, että mitäs minä saan tämän. Pieni hetki. Minä katson, että minä saan teille näkymään. Olen täällä taas. Kävin tuossa välillä muualla. Katsotaan, toivottavasti tämä minulta. Sen pitäisi näin minusta näkyä. Näkyykö tämä teille nyt? Joo. Hyvä, joo. Eli katsokaa tässä, niin hän juuri tekee sen, että valtava suloisuus, ja sitten siellä yhtäkkiä, kun alkaa tarkemmin katsoa, niin sitten kun siellä pyörii Yhdysvaltain presidentit ja kaikki, niin sitten se, että ihana Yhdysvallat ja aivan ihastuttavia muistoja, ja sitten me näemme, että siellä on luurankoja ja vankeja, jotka siellä on, eli laitetaan toi päälle. Laitan vielä koko ruudun kokoiseksi. Mistäs minä sen saan? Otapas pieni. Oikea alakulma se 4. Joo, tossa on. Kiitoksia. Kiitoksia. Joo, se oli hyvä huomio. Kiitos, kun sanoit siitä. Ja hän on siis rakentanut tämän laitteen itse. Se oli Mark Ryderin. Eli tuossa me näimme kaiken sen. On yksi kysymys. Tiedät, millä tekniikalla tuo on tehty? Onko se niin 3D-tulostettu vai miten se on tehty ja minkä kokoinen se on? Se on jo melkein huoneen kokoinen ja se on tehty ihan reaalisesti. Eli toi on filmaus, niin kuin filmi siitä, miten hän on sen rakentanut. Eli hän on rakentanut tuon karusellin ja hän on käyttänyt vanhoja nukkeja. Ja sitten tehnyt itse pieniä polkupyöriä ja muita. Joo, mutta tiedätkö millä tekniikalla? Onko se 3D-tulostettuja vai millä? Ei ole. Ne on tehty käsin. Silloin oikeastaan, kun hän tätä teki, niin se 3D ei ollut vielä ihan niin yleinenkään, mikä on ollut. Katsotaan, nyt mä lähtin